Mä oon täällä taas. Toivottavasti minä käydän nyt rupea pikkuhiljaa väsähtämään, vaikka minä oonkin haukotuttaa. Vaikka mun pitää olla ysillä ylhäällä, hyvin nukkuneena. Sitä en mitään luultavammin tule edes tekemään, mutta saapi nähdä kuinka voi olla, että rosahdan nukkumaan heti kun striimi loppuu. Mä laitan nyt lumisateen päälle pyytämättä. Nyt tarvitaan tunnelma. Noin. Ja sitten vielä refreshataan vielä. Ilkato, niin kuullaan sekin sitten. Sekin vielä. Ja niin, että se ei tuosta nyt pätkäse kamalasti. Pitäis nyt kräkätä joku koodi. Odotas hetki. Musta tuntuu, että sitä koodia nyt täytyisi lähteä hakemaan tuolta syntymäpäiväkuvista. Siellä oli ainakin numeroita, niin mennään kahtomaan. Mikä on homman nimi? Voi pojat ihmiset, se on kuulkaa myös semmonen juttu, että lauantaina 27. päivä tulee kuluneeksi tasan vuosi siitä hetkestä, kun minä debytoin VTuberin, eli minä olen 1-vuotias VTuberi ensi lauantaista alkaen. Ja sinä päivänä pelataan vaan ihan tuokin tavallinen Super Metroid-striimi. Ne pippalot tosi myöhemmin, they're a bit later. Tulevat tosiaan 5V-striimijuhlieni kanssa samaan syssyyn, niin täällä taas. Melkein juomaikäinen, juu. Se on se syntymäpäivä. Mut siihen tarvitaan sitten jotain muuta. En tarvii nyt jotain muuta vielä. Vai kuulkaa, se on vuosi vierähtänyt. Koht sit on vuosi vierähtänyt, kun tää äijä päätti, että sit tulee VTuberi. Se on vuosi! Mihin se aika juoksi? Sato huhhuh. Ja edessäpäin on vielä lisää vuosia. There's even more. Onnen vuosipäiväjuhlasta, Aska, erittäin kuin kiitoksia. Itse asiassa about tasan vuosi sitten mun modeli itse asiassa valmistui. Tasan vuosi sitten Sokerikko silloin, kun teki sitä modelia, muistan, että se oli Frostin jälkeen, niin hän rupesi työstää sitä, ja 2 päivää ennen debuuttia, niin hän pistää mulle, että se näyttää tältä. Siitä tuli sitten poika, jota ollaan nyt käytetty kohta vuoden verran. Välissä on ilmeetkin saanut. Äkkiä se aika minä itsekin huomasin, kyllä. Ai että, siihen meni kokonaan vuosi siitä, Aika kulkee siivellä kuin hauskaa tehdä. Kyllä, ja sit vielä enemmän hauskaa luvassa. siis uskokaa pois, että mulle tulee 1V-VTuber-juhlat ja 5V-streamversa. Se ei todellakaan ole ainoa asia, mitä minä kokkailen tällä hetkellä, että tulee olemaan kovia juttuja. En puhu niistä vielä, koska ne ei ole vielä ajankohtaisia. Ei onnea Askan budelia. Etukäteen onnea VTuber vuosipäivän. Kiitoksia. Aika juoksee minä sen mukana, kyllä. Voi pojat, kuulkaa. Aika juoksee minä enää. Näin se on. Siis onks tää nyt jotain, missä voi niinku... Kampa? Siis kammalla, anteeksi.
No voi, olishan se nyt pitänyt arvata. Tässä on tikapuut, juu. Ai että. Huppista keikka. Mut joo. Pidetään ne pippalot sitten tosiaan. Ne itse asiassa lähestyy tässä. Mun täytyy vielä varmistua mun IL-menosta, että mä voin kunnolla lukita sen päivän, mutta nyt kun viikko 4 on menossa, niin mä oon ajatellut, että se on viikolla 7, kun ne pippalot pidetään. Muussa tapauksessa ne on viikolla 8. Mitä tulee tänä vuonna 10 vuotta täyteen täällä Twitchissä, toki en ole läheskään niin kauan striimannut. Onneksi olkoon hei! Sekin on jo aika kiitettävä, siis mullakin vastikkaan siis oli niinku kontsan tekemisestä 10 V oli tossa viime kesänä. Ja nytten mä menen kohti 11 vuotta kontsan teossa, mutta striimaamisessa mulla tulee vasta 5 V täyteen. Että sitä on tullut tehtyä puolet vähemmän, mitä kontenttia on ehditty tekemään. No milläs sua nyt vois lyödä täältä etäisyydeltä kynsilakalta? Heitetään kynää. Heitän sua tällä. Okei. Sua voi heittää nyt millään, paitsi nyt tarvitaan niitä noita. Mä tarviin sieltä kalastusluotasta isin vanhan virvelin, jolla mä saan ton loketin pois. Videota on tullut tehty toki itse pidempään. Noniin. Siellä on pitkän linjan contentin duottajia. Se on kova homma. Se on kova homma. Tästä sisään. Katsotaan, jos sieltä nyt löytyisi joku password. Tuohon. Ei kun tossa on se laatikko, joo. Venakkaa sen hetki. 05. Joo. Tää on pakko olla. Hän on syntynyt 17.5. Kyseessä on toukokuu. Jos en ihan väärin muista, miten kuukauden numeroidet niinku päivien suhteen siis menee. Toukokuussa on kyllä 31 päivää, mutta aivan sama. 17.05 on se vuosi. Nykyään toki enemmän tulee vietetty aikaa katsojaroolissa. Jep. Mä vietän enemmän katsojaroolissa. No, mä oon joka arkipäivähän mä kattelen striimejä. Mä kattelen Twitchissä almost every day kattelen striimejä. Ihmisiltä, joita seuraan. Ne muutenkin vaan aina vaan lurkkailee hyppimen menemään, mutta siinä on minun arkiviihteeni, kun itse pystyn striimaamaan ainoastaan vaan viikonloppuisin ja nyt koska mulla alkaa opeharkka koulussa taas rullaamaan taas sellaista tahtia, että ei ehdi arkena striimata ollenkaan, koska mä oon mitä todennäköisemmin teen jotain tuntisuunnitelmia tähän aikaan illasta tai harjoittelen tulevia tunteja, niin viikonloppu on sitten ainoa, milloin mä itse kerkeen. Porukka pystyy viihdyttämään minua arkipäivisin ja mä itse viihdytän viikonloppusi. Ja sekin on vaan silleen vähän harmi, että toki kaikki ei ehdi aina tänne, eikä mä en ikinä vaadi sitä, että kaikkien pitäisi olla täällä just silloin, kun mä painan rekin live päälle, niin sit kaikki vaan tulee tänne, ei se niin mene. Mut ihmiset tekee viikonloppuna paljon eri asioita ja läheskään aina se ei yleensä osu kohdalle. Että ehtis tänne arskaa murottaa. Mutta ei ehdi katsoa koko striimaa, koska viikonloppuna ihmiset tekee kaikki asioita ja sen minä täysin ymmärränkin. Että mitään oman tunnon kolkotusta ei tarvitse tehdä, että voi kauhean, kun mä en oo kattelu arska striimejä. Minä ymmärrän, kun minäkin on niin itekin niin kiireinen arkipäivässä, että mä haluaisin käydä kaikkien striimuissa, mutta en mä ehdi. Ja se on suuri semmonen, oh man. Sitten vaan kaikki selaimet vaan auki. Kattelen teitä kaikkia yhtä aikaa. Toisella silmällä kattelen toista ja toisella toista striimua.
Katsotaan nyt, olenko mä ratkaissut tämän arvotuksen. 17.05. 17.5. Sieltä tuli joku top secret päivämäärä, joka kaikkien pitäisi muistaa. Ootas. 17. Aska puhuu ihan kuin mulla olisi muuta elämää Twitchin ulkopuolella. Kyllä sinulla Kranokaiva varmasti on muuta elämää. Teillä kaikilla on. Minullakin on. Uskokaa pois. That was it. The date of my birthday. Papa, I miss you. Isä! Mitäs sieltä löytyy? Fishing hookit. Se on terävä. Tällä terävällä minä karkotan pahat. Otukset. Ensi viikosta eteenpäin. No niin, pääset Dööniin. Ryöukkeliksi. Nyt se oli niinku työvoimakoulutus. Eikö se ollut se, mitä sä pääsit nyt tekemään? Työvoimakoulutuksen terminaali, jos sen ihan väärin muista. Mun velipuoli on ollut terminaalihommissa ja sai siitä ihan kivaa liksaa. Opintojen takia joutui jättää kesken. Ja nythän menee muutenkin, on lääkiksessä, että voimme, niin menee kaikki aika siellä. Saa sitten ihan muuta duunia. Hakija. Katsotaas nyt sitten, osuiskos. Hands off! My mama's pendant! It worked. Mut sit siellä on se mokoma, joka suutahtaa, jos mä tuun siihen lähelle. Ellei mun nyt oo jotain samaan styliin sopivaa. Koska mä nyt en muista, että oliko täällä jotain muuta spottia, mihin olisi pitänyt lähteä kääntymään. Kun täälläkin oli joku käsipari kävi täällä. Tai sitten se on vaan tausta. Taustan tähten. Mut voidaan me koittaa. Ehkä se on leppynyt tässä välissä. Ei kun sille ei kelpaa noin helmet, niin se mua nyt vähän tässä... Kai sen harmittaa. Onks nyt ihan varma, että se tykkää hiuslakasta? Mä täytyy etsiä nyt ne matchaavat jostain. Missä taulussa mä en ole käynyt kunnolla? Tälleen vaan tuli mieleen. Joku hetkinen, odotapas hetki, Chotto Matte. Nyt tuli pikku älyväläys. Älyväläys tuli. Katsotaan, onko mä oikeassa. Koska tää tulee matchaavat värit, niin nail polishit tähän. Ai että. Nyt tunsin nerouden irtaavan. Aivoissani. That should keep it happy for a while. Oh yeah. Ois pitänyt tajua. Viimeinkin. I wonder what secrets you hold. Wow. Väitätkö sitä, että minä putosin lapsena kaivoon? Täällä taas, miksi? Tänä päivänä pikku Tove putosi kaivoon. En halua muistaa kaivoon putoamista. Voi Tove, älä mene sinne, sinä puttoot. Minä tyhjensin... Se olikin minä, joka tyhjensi äiteen tavarat kaivoon. Kaikki äidin tavarat. Mutta se oli isi.
Ei. Ei ollut. Nyt minä sen muista. Se oli minä. Olin niin vihainen. Minä sanoin, minä vihasin niitä. Pappa syytti minua koko... Hän antoi hänen itsensä syyttää itseä. Voi hitto vie. Isin vika. Minkä hän niin takia otti syyt niskoilleen? Pappa, mä oon pahoillani. Mä voin sulle sen kertoa. Mitä jos mä en näe sua koskaan? Mun täytyy olla kunnossa. Sun täytyy olla. Isänsä kanssa. Minulla on ollut riitoja isänsä kanssa. Huppista keikkaa. Täällä taas. Back in the action. Welcome back. Entäs se Muffini? Look, it's going away. I think you're cured. Jee, keltaiset silmät. Happy Pooper. Indeed, you freed me, girl cub. I freed the Nattamara parasite too. Think I'll hold on to it. Good. I wish it gone far from me. I am weak. The Nattamara showed me terrible things. Me too. I've heard about visions, but... The Nattamara shows you chaos in your heart. Few are fierce enough to face it and return. You have a fierce nature, girl. Perhaps beyond my own. I may never have escaped it without you. I owe you a great debt for freeing me of its grip, girl crub. What would you ask of a Yurton? Strength, secret knowledge, to see in darkness, perhaps. I came here for you helping find my brother. He was taken through a portal by some kind of monster. I ask you to please open the portal for me. The portal was opened. Lash. And I think Lars isn't the first child the monster has taken. Can you help me? No, I cannot. I will not. What? But... She who dwells beyond the portal must have no way back. Her ravens would cover the land in chaos. Do not ask it from of me. But there are ravens and chaos everywhere. The forest is out of balance. Please, is all I have left of my family. Family? Yes, it seems mine has failed. If the forest suffers as you say, she must be strong. And that thing she bore, stronger still. She? My sister. Another Jotun? The raven, Rurka. She betrayed us, betrayed her duty. Seems we must deal her harsher punishment this time. Awake my siblings, the bear and the stag! I cannot do this alone. I will. Thank you, thank you. I'll be with you soon, Lars. Hold on. Okei, niin meidän pitää herättää peura ja karhu. Karhu olut. Käydä avaamassa reitti hänen luokseen, eli oluelle. Digimonilla tulee maaliskuussa joku juttu, että ihmiset voi lähettää oman nimensä, siis legal etunimi. Hiragana kirjoitettuinen arpoo 200-400 nimeä, jotka Agumon, Gabumon, Veemon ja Vormon ainakin sanoo niiden anime äänellä. En oo sim, mutta jos sanoispa Vormon nimen. Krahnok!
Sori, mä yritin vormoni. Joko sinä ymmärrätkin, Grahnok? Joko sinä ymmärrät, että sinä voit saada vormonin kutsua sinua Grahnoviksi? Mut tulee vaan mieleen Grahnokin vanha profiilikuva Digimon keisarista. Nyt tonne pataa voi heittää ton Nattamaren. Nattamaren, anteeksi. That's that then. Hope I see you soon, Great Wolf. Meidän pitää isolle pupperille sanoa näkemiin. Mitäs muuta nyt löytyykään sitten? Meillä on inventori pikkasen heittänyt kärryn pyörää, mutta... Viedään nyt toi Nattamare tonne sieli metsään. Siellä sitä tarvitaan enemmän kuin mitään muuta. Enemmän kuin mistään muuta. Nyt tiedät, onko mulla mitään muuta. Jos mä ottaisin mieluummin häkkäysmemorin vormonia, koska se on tyttö. Ahaa. Mä yritin suomiduppia. Mut understandable. Siihen se mun ääni sitten rajoittuukin, että duppaamisen lahjani rajoittuvat siihen, että minä en ole nainen. Minä en voi vetää naisen ääntä. Yritän olla hellä, kun duppaan naisääniä, mutta se on aina se sama. On aina se sama NS-naismainen ääni. Sieltä puuttuu karvat vielä. Saatetaan toi mutanttifinni sinne pataan. A wonderful specimen. Jenkkivormon on vaan legenda. Oh man. Oh man. Mitäs sitten pitäisi tehdä? Sen jälkeen mä lähtisin etulinjas varmaan katsomaan tota kirkkoa, koska... Never want to leave. Mun pitää nyt vähän funtsia, että mitä sitten pitää. Koska muuten mä avaan taas kuiden, koska sitä se sitten aukeaa se lopulta, mitä tehdään. Tämä kiekko, mikä ikinä onkaan. Mä en tiedä, mikä tässä on. A jewel-studded pattern disk. Musta tuntuu, että tää kuuluu nyt jonkun taloon, tämä diski. Tämä levyke. Laita levy asemaan. Oispa kodeessa levyasema. Tuis niin nostalginen fiilis runnaa vanhoin PC-pelejä. Ikävä kyllä tätä pömpeliä ei luotu sen kanssa. Mennään sut kattoo tänne Budarehaan. Niinhän se mun huilukin on nyt kadonnut. Tälleen vaan hetken mielijohteesta. No, the sickness is here too! It's spreading so fast! Oi oi, tauti on levinnyt öpesään. Toivottavasti täällä ollaan kunnossa. Vielä toistaiseksi. No heistä ei ole apua. Otatko siihen häkiin sitten? Otatko sä tämän kakkulapia? No, hän on puutarhuri, musta tuntuu, että hän vaan tarttee sitä. Mut kun tässä on sun lahitoveris. Mä nyt kyllä haluaisin tietää, että mihin toi sammakon ketale voidaan heittää. Sille koloakaan on löytynyt. Ei ole löytynyt koloa mokomalle. Tää...
katsomaan karttaa seuraavaksi. Joo, sitten on pakko päästä kirkolle, koska se on varmaan se seuraava sitten, koska mä en pääse millään noiden Ivatin sienten läpi. Täytyy keksiä nyt jotain. Jotain muuta sitten. Hoppistaralla. Ai ai. Oi oi. Olisiko toi Peikkolssoni herätä ja auttaa minua tuon kirkon kanssa, eli se kirkko ole auttanut itse itseänsä vapaaksi. Tää se vaan nukkuu. Pitäisikö mun asuttaa se sammakko tänne? Lampe asuma. Sä voisit asua Trollhulden naapurissa. Sut vaan heivataan tänne. Kannatti yrittää. Joo. Katsotaanpas. Ystäväni Google. Sitten täytyy lähteä Garhun luokse. Aha. Me olemme oikealla tiellä. No niin. Vilkaistuani pikkaisen kuidea. Nyt otetaan toi kakkulapio ja mennään sillä taas kirkolle. Joo. Otamme sieltä. Kaivamme ylös esineen, jota me tarvitsemme. Ja ehkä sitten salajuudet minulle aukeavat. Sitten. Sitten mennään tuohon pieneen tönöön. Tänne mikä tän tää. Ja sitten kaivetaan tosta esiin. Let's have a look. Patternet-diski. No nyt toinen tämmönen diskipatterni. Löytynyt.
Aivan. Aivan joo. Selvä. Jos sen ihan väärin muistan, niin tuolla Lapiolla täytyy vielä käydä kaivaus yhdestä paikkaa vielä, jos sen ihan väärin on ymmärtänyt. Ja sitten me tullaan kirkolle. Täältä me päästään dunkkuun, jossa meitä odottaa, mitä todennäköisemmin karhu. Ehkä jopa se olutkin siinä samalla. Vaikka minä en olekaan oluen ystävä. Tiedän, kauhea totuus. Puhu oluesta, mutta ei juo sitä. Tai kaljasta. En juo kumpaakaan. Chatin liekit ovat sammuneet. No, kello on jo 10 muutenkin ja ihmisellä on vielä huominen päivä edessä ennen viikonloppua, niin it's understandable. It's been a long day in the office. Olisikos täällä nyt jotain, millä mä voisin kaivaa? Vai olenko mä erehtynyt sitä, mitä mä voisin kaivaa? Ehkä minä olen erehtynyt. Kaivuoperaatioistani. Chatti on sammunut. Yeah. Chatti on chillaantunut. Joo, mä olen käynyt jo täällä. Koska me ollaan tehty etukäteen jo toi... Mikä toi? Se käytyy sytyttämässä se soihtu sinne luolaan, niin mä olen sen jo hoitanut, niin sitten viemme sen laattoinen päivineen tonne sinne kirkolle. Ja sitten mun pitää katkaista se kello sieltä kirkon huipulta, että se osuu sinne lattiaan siihen koloon, että siihen tulee vielä isompi reikä, että minä pääsen sinne. Kalja ei ole muunkaan juttu, saispa Suomesta horojoita. Horojoita? Mitä ovat horojoit? What are those? Tää on se kirkko. Minä sinne. Kirkon ovi. Mun pitää katsoa noita symboleita, sit mä tiedän. Nyt aina mennyt sinne sitä pidempää reittiä. Oi voi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Perhana tykkään tästä piirustuksesta. Kello on jo 10. Se on hyvä piirros sitten. Sieltä tulikin hyvää tavaraa. Japanissa siidereitä, jotka maistuu ihan limuulta. Damn, mun pitää kokeilla sitä, kun mä lähden sinne Japaniin. Mun pitää muistaa noi horojot. Minun pitää muistaa ne. Sitten kun mun matka lähden, niin mä tuun sitten kysymään koirapuistosta sitten kysymyksiä. Kysy nyt kysymyksiä. Kuulostaa petolliselta. Luottoa ei ole. Avataan, että Last Airbender Live Action tulee kuukauden päästä. No, oliko tämä nyt joku leffa vai sarja, mikä tulee olemaan? Katsotaan, saadaanko itse asiassa kiivetä tänne. Tänne?
No taitaa haaveet kaatua, kuulkaa, tämän rökin nopeasta läpäisystä. Haaveet voivat kaatua, mutta antaa mennä. Ei nämä läpipelut ole koskaan mennyt ajallaan valmiiksi, joten siitä vaan, tyttö, katkaise. Sorry, Belle, you won't get to ring again. Hirveä rysähdys. But I appreciate your help! Noni, kirkoon maasutta on vahingoitettu. Vähän on kyllä. Ehkä ei kannata montaa juoda, vaikkei maistuskaan alkoholi. Sarja sen. Okei, se on sarja. Tuut varmasti törmäämään niihin, jos meet alkoholihylle, kun ne on aika suosittuja ja makuvalikoimaa vaikka mitä. Juu, siis sitä makuvalikoimasta, sitä mä en epäile hetkiäkään. Se on ihan niin kuin karkkikauppaan menisi. Tämmösen irtsarikauppaan. Irtonamuja ostelemaan. Hyvä, en ole kyllä irtonamuja pitkään aikaa syödä, mutta toisaalta ei tee mieleenkään, koska you know, edelleen on nuo niin kuin joulukonvehdit vielä tuolla, ja noi vihreät kuulat. Vihreät kuulat on syömättä. Mä oon tehnyt parhaani niiden syömisen kanssa, mutta ei niitä voi syödä kuin muutaman kappaleen päivässä. Mä sillä, nyt riittää. Sit huomenna uudestaan. Huomenna uusiksi. Let's see what's down here. It's so dark. Have to be brave. Goop. Nyt me mennään pimeään. What? What is this place? A crypt. I thought they were just in stories. Monster Hunter Storiesissa ainoastaan. Mitä nämä symbolit tarkoittavat? Tänne ilmestyy yksi laatta. Vihreät kuulat eli jouluherkkojen boss battle. Se on kyllä aika boss battle, koska minä en saa syötyä niitä kaikkia kerralla. Marmelaati on vähän sellaista. Jotkut marmelaadikarkit kyllä menee, mutta vihreät kuulat ei mene niin äkäseen. Wow, täällä on kyllä tyylikkää väristä seittiä. Gormas, tää on sun laaris. Sijaitse meidän hämähäkki, VTuber. Kiekko! I wonder what's life was like back then. Elämä oli elämisen arvoista siihen aikaan, se nykyäänkin. Tää on kyllä, tää skriimaa Gormasia. Se väkisinkin tosta seitin väristä tulee Gormas mieleen, sillä it's cool. Elementissään oikein. Nyt toivon, että näille diskeillekin löytyy joku paikka tästä maailmasta. Hetkinen, mitä ulmuttaisin täbin ja kuulen nimeni, mitä tein? Et tehnyt mitään, kun siis mä näytän sulle. Mä löysin tämmöstä kuuliväristä seittiä ja mulla tuli vaan sinut heti mieleen, että tää kiljuu Gormasia, tämä gives some Gormas vipes. Tämä huone täältä. Kiva väristä seittiä. Ihan kuin tehty sulle. Tulit vain mieleen tästä astetiikasta. Wow. Siellä on hämy. It's a little thump the hat. That's going straight in the journal. Don't do laggy. Iso kunnia, mitä hämähäkki VTuber voi saada. Kyllä. Ehdottomasti. Ew, about 100 years worth of spider webs. Something's behind it. Toimiko tämä? Näköjään. Katsotaan. Nyt mä meen pilaa hienot seitit. Nää oli upeita. Miksi nää täytyy tuhota? Onks se voitu kiertää? Tove? Tuon stone blockiin. Mun pitää näköjään nyt vähän muistella.
juttuja. Not like this. Tämähän se olisi. Olisikohan... Musta tuntuu, että tää on... Okei, tää on joku puzzle. Olisikohan jostain noista vuosiluvuista tuolla ylhäällä ollut apua? Kun se oli 1623, niin kokeillaanpa semmoista. Se tuli nyt ensimmäisen mieleen. 1623 on mun veikkaus, että mikä tää voisi olla tää vuosiluku. Sitten ruvetaan siitä veikkaamaan. Elikkä yksi. Luvulla. Noin, oli oikea vuosiluku. Kannatti katsoa hautakiviä. Garhu? A secret code, I knew it! Vau, wow, nyt kynttilät palaamaan. Tästä tulee romanttinen illallinen karhun kanssa. Vau. Wow. Nalle taivaaseen. Jahas. Tähti taivas. Pitääkö täällä nyt käänneskellä näitä? Joo, täältähän ne levyt löytää. Katsotaanpas. Sä menet tonne. Ton on aloitettava jostain. Mut sit toi alkupala tuolta, itseasiassa ei, tossa on pääty tuossa, tässä kiekossa, niin olisikohan se nyt näin sitten, mahdollisesti. Meneekö ekalla? Joo. Uskomatonta. This must be the way in. Stay brave, Tove. Pysy lujana. Se on vaan Nalle. Ehkä se on ystävä. Ei se susikaan minua syönyt, niin ei se Nallekaan syönyt. Nalle! What an amazing place! Kuka olisi arvannut, että kirkon alla asustelee Garhu? Sinisen talon Nalle. Olisikos näitä syytä purkittaa pikkaisen? Okei, niin eikä se ei voi interaktoa, niin antaa olla. Kau. Ne liikkuu, ällö. Hihihi. Oi ei, hänelläkin on tauti. Deserted, not even a cobweb. There's something up ahead, something big. Isoon alle. Eikä hän varmaan syö sinua. A giant bear. Jotunbjörn, the guardian, it must be. No mitä alle? Wow, definitely a giant and definitely sleeping. Lars would be jealous. Jos hänelläkin on finni naamassa, no niin. Muistetaan pestä niitä kasvoja vähemmän ratsvaa ja sugiria. Täältä tulee. Yes! Much better.
Hope this works as well as last time. Wow, tää sentään toimi ekalla. Nalle, herätys. What was that? Is someone there? Hello? Is that you, Bear Guardian? It is not. You should not have come here. You should have run. You've been watched every step and you will go no further. Watched? By who? The trees? The trees don't have nearly as many eyes as we do. Show yourself! I'm not afraid! Oh my god, so good, Mas! Widow Drow. Widow Drow is my name, and I know yours, Tove. I don't usually eat human children. Troll food, disgusting. But the ravens threaten to eat my children. And they insist you be an exception. No! Saman värin, eikö siis kyllä? Ihan kuin ilmettyy Gonmas. Bata! Siis... God damn it! God damn! Nyt se söi mut. Ei! No! Siinä oli... video peli Aperanssi. Gonmas on kuuluisuus. We are so close. You are doing so well, Röki. Nom nom. You must keep your strength for the end. I was unprepared for how this transformation would tire us so. I know. Eat! Syö ruokasi. Please, you must do this for me. Sinun on pakko syödä. Käsketään. Joo, pakko syödä kun käsketään. Lisää uutisia. Joo, uutisia. Lakkaa haaveksemasta poika, syö pizzasi. Yep. Ah, she met our little friend. Good. She made it further than I would expect. Isänsä kanssa. Isänsä kanssa. Joo, isänsä kanssa! Ah! Better this way. My traitorous Jotnar siblings would never have helped her. Ah, ei auta, ei auta! They do not help those who are different. Ravinto isänsä kanssa. No matter their need. Too proud, too angry, too fearful. The forest is a better place without them. I am glad I infected the slumber so long ago. An eternity of nightmares is fair punishment for what they did to us. Sinä oot siis levittänyt nämä taikasienet mettää ja aiheutat näitä hallusinaatioita niillä finneillä. God damn, mikä noita. Lars ei voi hyvin. Tove, mulla on paha olo. My sympathies. She was an intriguing girl. I wonder, did she know her brother was touched by magic?
So many have been in your place, yet none have been worthy. You are different. You are how we save my rookie. Jospa minä annan vähän. Nam nam. Larskin saa. Jaetaan. Kiitos. Jurr. Mutta lisää. Kraa, mitä paskaa? Lisää! Minäkin haluan! Kraa! Lars. My name is Lars. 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 You're funny. Lisa. Are you ya? Whoa. Rocky, do not make this harder than it needs to be. You know this is the only way you will be accepted. Your human father, my Jötnar brothers and sister, they all abandoned us. All I wanted was a family. One change. If there was another way. But there is not. Joo, ei ole. Kvaa! Damn. Loppu ruokinta. Enough. Time grows short. We must complete the rite while we have strength. Riitti pystyyn. Tankataan välissä rypäleitä. Tai vattuja. Mitä liian ovatkaan? Samaan aikaan toisaalla. Aika kasvaa lyhyeksi, kyllä. Minä olen mukkelis-makkelis seiteessä. Where am I? You are in the Crystal Kingdom of Dante. What if you mean your predicament? That spider! Chief Dante. Yes, you are hers now, with Olga's cave, Dante. She feasts us as we once have fed on a treasure. Feast? Wait, I have a dagger, I'll cut us free! That dagger there? That white widow took it from you. She has lived for millennia, not by chance. No, no, no! This can't be the end, I've tried so hard, and I got so far, but in the end, it doesn't even matter! I faced my fears, I helped the forest. I was so close. Lars. Oh, Lars. Tiny Tomte Lars, all alone with that thing. Can't rescue you now, it's over. I'm so sorry. Who is this Tomte you speak of, child? He's my little brother, I lost him. Like everyone else. You have a Tomte brother you wish to rescue? Not really, it's what my mother called me. I called him the same when we lost her. A family of humans who revered a Tomte. A treasure more rare than the diamonds of this cave. You must save him, Tomte sister.
silent, Morcells. Child, listen. She fears the light. So? This is the Crystal Kingdom of the Tomtay. It used to reflect sunlight so beautifully. Be silent or you will be talking with my mouth full of you. Suuntaudeta sinua. Voi kehveli, älä nyt tuolla lailla. Release the light! Vapauta valo! Mitä tapahtuu? Very well. I'll make a feast of both of you. You gave me a rare treasure off this tale. So I have a little magic to repay you. Oh. Don't forget us, Tiny Tomte sister! Lennä vapauteen, Taneli! Wow. The cocoon broke my fall. Tomte, I hope you'll be okay. There's no escape for you, human. You are trapped in here with me. No, you are trapped in here with me. Your turn to run. Ha! Run from a tiny, unarmed girl child. Girls are the mightiest of humans. Don't you know anything? Ei selkeästi terkkänä, koska ryttyile. Putoaa niska edellä aihetta. Sattuu. Amira, is this what the Tomte meant about reflecting sunlight? Taneli on T-Ford autot leffos. Ai että. Lennä vapauteen, Taneli. Hooks, maybe it can be attached to the wall. Tässä ihan vaan chillisti. Laitetaan tähän lamppuja. Jokastaa hämmistä. Wow, diskovalot. Wow, that's bright. Cursed light. Ha, I told you it was your turn to run. Wow. Tulee Rainbow Man stage mieleen Mega Man Unlimitedistä. A bracket to attach a mirror to. Okei. Wow. A minor delay. Your demise is inevitable. Look at that. Twice as bright. It really does sparkle now. You toy with me. I will toy you with once I have you. Vai luulet sinä minut saavas? Luulekään. Okei. Okay. Wow. Kokeillaan sitten jotenkin kytkeä peili. Reflektoimaan valoa. I can be very patient. You'll be a worth the wait. Näs täältä vähän katsomaan. Oho. Jos avataan toi. It's open. Sitten käyn avaa ton tuolta. Jossa. Sitten tulee tuolta läpi itte. Mut voinko mä mennä täältä vähän katsomaan, mitä täällä on? Musta tuntuu, että se reflektoi tuolta. I'll wait, you will tire eventually.
Entä jos en väsy? Ottaiskohan toi, mutta eikö toi mene vähän alas? I told you it was futile to try. Okei. Okay. Olen ottanut väärän rekoottimen. Missään nimessä ei saa tota poistaa. Toi pitää laittaa ylös tämä, mikä mä nyt äsken nakkasin messiin. Se ei muuten johdeta mihinkään. Sitten. Odottakoot rauhassa. You need more than that to escape me. Jep, tuo menee tonne. Joo, hetkinen. Miksi mä menen tätä kautta? Kun mä voin kiivetä tästä. Minä tulen niin lähemmäs kuin haluat. Sitten lätkäsemme ton tuohon. Darkness will fall again soon! I'll vanquish the darkness! Tulos sitten. Onko mä vapautettua nyt ton? Tontten. Joo, mä lähden haneen. Älä sen suuhun nyt sentään mene. Uhuh. Joku järki tytöllä täytyy olla. Joo, probably easier with tomto powers. Olisi helpompaa, jos olisi tonttuvoimia. Aivan niin, ei oo chanssia. Jaha, sitten hakemaan se yksi osa. Valo kulkee tosta tonne, niin mä voin ottaa varmaan tämän irti. Niin se tuu alas sieltä.
Such a clumsy little morsel. Äläs nyt kuule. Älä sano minua hölömyksi. Mä en voi ohjata vapaasti itseään näille paikoille, jos varmaan miljoonasti helpompaa. Sen on tultava tuolta ylhäältä. Niin mun pitää. Saada se nyt jotenkin tuolta alhaalta tuonne ylös ilmoille. For Albatross, thank you for the follow. Welcome to the stream. Olen taas liitte. Jos saisin sen menemään täältä. Ootas, menes toi valo tosta katosta läpi tonne ylös. TMS. Okei. Okay. Ideainen tuli. Nappas. Miskäs toi tohon? Okei, se ei tuhonnut kaikkea. What does satana mean? It means, Satan. It's a curse word in Finnish. It's exactly what it means. I see that you are quite intellectual for the Finnish curse words. Curse words, sorry. Yeah. And the most famous one is perkele. The most famous one is absolutely a perkele. My favorite of the bunch is always a perkele. Alright, let's climb up here and go to the left. When there is no Verikia Friday. Okay, and if my friend says to me something like, sorry, I wrote that, aha, so you have a friend over there. I'm just studying Phoenix, yeah, I see. I still advise you to still behave because I won't tolerate those stupid Phoenix sentences. I might take them. Kinda badly. I can be very patient. You'll be worth the wait. How long have you studied Finnish? Now that you are actually saying that you are studying Finnish, I'm curious to ask, how long have you been studying Finnish? Oh, so it's something bad? Yeah, like, if I would translate it, that word you just said, in Finnish,
It's a bad word. It's a bad thing. Somewhere like 3 months. And your friend is teaching you that. One of its, like, the first things to say. Like, wow. Just absolute wowzers. Okay, so... I assume that I can't go get the sword yet. But that is still quite impressive. 3 months. Still. Keep it going. Keep going. Oh yeah. First word he did teach me was moro. Yeah, the hello. Because we can say moi or moro or morjens. There are many ways to say hello in Finnish, but most of them we have moi or like moro or morjens. Well, at least the first word was a hello, and not the bad word. And this should be... You'll make this worse for yourself! I follow someone that helped me to learn all the curse words. Yeah, well, Kuro. The most important things are the curse words. The perkele. I'll wait. You will tire eventually. I won't. Surely I won't. Of course, when peeps are teaching something about Finnish language, you need to know about the curse words. You need to say hello and then all the curse words. Even more important. Yeah, they're even more important. Good, nice to have all my stuff back. Although I don't think a direct attack will work. Now I know I can survive saying Nonin there for everything. Nonin! Nonin is like the most common phrase you can hear in Finland. Nonin! It's like, alright! Nonin! I moved to Finland from Russia, and first thing someone said to me in Lohja was a drunk guy that said Russia, and my friend told me what it means. Oh, that's... I'm sad. I'm sorry for you. I feel sorry. Of course the drunk tarts have to say it. Of course. Of course. Let's cut you free. Or can I cut you free? Allow me. Slice and dice. Well, that guy's cool. And you're free. Woohoo! Top there! Oh, sorry, we are reverting back to our... Reverting back to our old selves, are we? Only just speaking a one word only, Tomte. Do I need to fight the spider? Do I actually have to fight Gormos? I don't really want to. I don't really want to fight the spider. It's okay, I understand the history of Finland and Russian's relationship. I don't understand why some older Finns feel hate towards Russians. Yeah, and it's not because of the old history, it's about the ongoing war situation in Ukraine, so yeah. It won't budge, it's been web shut. But yeah, enough about that. I'm all about the good vibes and not the sad ones.
Oh yeah, the web. I need to cut it. Yes! A pointless, I'll find a way. Joo, taitaa tämän nukkumaan menon aika minulle. Öitä Gonmansa, kiitos kun tulit kattele striimua. Ja näit kaimasi. Mukavia yöunia. Let's talk about the Finnish pools. Let's talk. Or the time demon still running the stream. What's your favorite Finnish dish? Favorite Finnish dish? Like from the traditional ones, or like in general? I presume that you mean in the traditional way. Hey there, Tomte, are you alright now? Tomte! Oh, so these are the cave Tomtes. The chief Tomte was the only one who can speak. Traditional. Out of the traditional ones, I'd say, because it really depends, like in each part of Finland, but there are like a general, like this general, like, I don't like mammy, or how is that said in English? It's mammy or memma in Swedish. Like, I don't like that. I'm not a fan of mammy. I do not like it. But if I have to say one of our traditional foods that I like, I kinda like Karelian pastry. I do like them, but there are certainly not a lot of them. Certainly not a lot of them that I would like particularly call my favorites. But yeah, let's just say Karelian pastry, it's one of those. But I don't really eat much of those traditional ones, like I just said, mammy is not really my taste. I love mammy, my friend forced me to taste it with vanilla and it was so good, but I don't know, it would be better if it was not from the freezer. Yeah, I mean the idea that that thing even comes from a freezer and something, but yeah. I think it's still a bit amazing. Bit amazing that they come from the freezer and you have to go and eat it. I would like to, if I had to eat, I would eat it warm. I would like have the 90% of the vanilla sauce or whatever is used to eat mammy, and the 10% of it would be the mammy. I would never eat it. Let's go. I think this goes back up to the bear's cavern. Oh yeah, Karelian piirakka is so good with butter mixed with boiled eggs. Yes. Here's another take on the question, what I should not forget to try if I go to Finland someday. Well, you would have to time your arrival to Finland during the time we actually have the mammy so you can eat it. Huh. I think this goes back up the bear's cavern, I don't find a way to climb it. Do I have a rope? I don't think I do. And of course there's salmiak, yes. Salt licorice. I'm not a fan of that either. I don't like salmiakki. Yeah, I'm some Finn I am, not eating salmiakki. This goes back to the bear's cavern. Okay, we can't climb it. Salmiakki is disgusting, yeah. But some people like it very much, so yeah. I can see why. What are these tomtes doing?
Oh, hello. You defeated her. What kind will ever be in your depths? It's you, and you're okay. Thank you. I would never have got free if it weren't for you. And we would not be free if it were not for you. How can we repay your strength and kindness? Can you help me find a way out of here? I think, yes, we could try. Please, stand on the stone here. Come on, Mitha. Thank you for the hydrate, Albatross. Sad to see unfollowing happen during the stream. Sometimes so sad to see. It's not like we're in a rush to 300 followers anyway. We have no rush. So are these little guys helping me to get up? It only gives me more curiosity. Well, it's definitely an experience. I've also tried some Finnish alcohol and some of them are good and some were bad. What were the bad ones? In curiosity, what were the bad ones? We make it fly! Whoa, stones fly. Whoa! It's not working? Oh, we need more magic! Now you need more little helpers. I guess we gotta go to the up and retrieve them. Bad ones were salmiakki, vodka and jaloviina. Well, jallu, or jaloviina, I don't like it either. And salmiakki vodka is well, it's something. But yeah. Salmari. I don't like jallu, but I can have, like, what are those called? Salmari shots. I do like the shots, but nope. That's as far as I go with those drinks. I can take them as a shot, but that's only one, and then I'm done. Then I'm done. Otherwise, I'm not enjoying it. Best ones were Koskenkorva, or Kossu, as how we talk about it. Yeah, I don't like Kossu as a raw. Definitely Kossu with a mixer. Not as raw. Not as raw, Koskenkorva. Ugh. Yuck. Puking. Puke hard. Four tomtes should be enough. So I didn't mean to make you jump. Tomte! There's even more? Like, is four even enough? But also the jekku, as they say, was so good. Ah, jekku. I should recall how it tastes like, because I haven't had one in a while. Okay, so four of Tomtes was enough. Tomte! Power! Up you go. That's how we do it. Phew, I'm out. Thank you, Tiny Tomte. I'm getting there, Lars. Now to wake this guardian. No guardian can save you from me, girl. They are weak, useless, deceased. Give up. It will be painless. Come to me. Whoa, we're getting a raid. Whoa, Bonsoli with 12 viewers. Welcome. Welcome, guys. Bon Bon Raid.
Welcome, Bonsoli. Thank you so much for the raid. What were you guys doing? Today has been a rainy day. Rainy days. Never say goodbye. I've been raided today. Loads of times. Thank you, thank you. You were playing Lies of P. Ooh. That's a nice game. Play Toys, hello there. Welcome to the stream. And also Bonsoli, hello. Marlene, Bratty Unicorn, hello everyone. Alright. Did you have fun with Lies of P? Also a shout out to fellow FiendTuber. Wiping at last boss, nice. Nice, nice. Go check out Bonsoli, another FiendTuber. Just like I am. A brief introduction, my name is Arska, or Blizzarska. I'm a Finnish PNG VTuber, and I like to play all sorts of games here in Twitch, and right now I'm playing an indie game called Röki. And I'm also playing Pokemon Infinite Fusion, Danganronpa, Trigger Happy Havoc, and Super Metroid. Those are the current games that I'm playing, and feel free to use either Finnish or English in the chat. I will respond in the corresponding language. Whichever language you feel like using. That's not going to hold her for long. Well, no. Well, yes and no. Let's see if the bear would wake up. Let's see if I could just wake you up. Let's use the horn again. If it would help. If it would help. Please work, please work! Alright. Herätys Nalle, nyt lähetä. Wake up! She's going to... That spider looks like Gonmas. I was thinking exactly the same, and Gonmas was here before you guys came, before they went to sleep, and like... This is Gonmas. This is really Gonmas. That's so incredible, honestly. I told you, child, that Guardian is never returning. No, I'll fight you. Oh, flashback time. Hey, I have to go make food, so hyvä yötä, Blizzard. Thank you over Albatross for dropping by and asking some Finnish words. And also, good night to you. Hyvä yötä sinullekin. I thought the spider played on in my dreams. My name is Jotunpian. Am I awake or dreaming still? No human child may enter here. Did that bear just eat Gonmas? Hopefully not. Hopefully not. Reveal yourself. Minä olen Karhu. A bear rouser. Olen Karhu. En ollut enkä Nalle, vaan täysveinen karhu Ursus Arctos. Are you an offering to Jotunpian, the strongest of guardians? No, I'm Tove, mightiest of girls. I need your help. The guardians serve no human whim. We learned this lesson. We protect the realm, we don't need to fear any mortal concerns. Do not disturb me again. My dreams are torment enough. What are you protecting while you are sleeping? You dare defy? My brother was taken through a portal by a monster. The portal opened? Impossible. Unless she has grown strong and that abomination. Rawr! Oh, dream torment, that is all that it is. The thingy on your face. Aha. Your sister the wolf had the same parasite. The Natamara parasite, a creature that breeds chaos. If I am in its grip, I have no strength left to fight it. I can fight it, I helped your sister, let me help you. Perhaps you are as mighty as you say. You must indeed be brave to have reached this place alone. Very well, Tove, look.
Otapa sen allesta pois se finni minun viiksestäni, se sattuu liikaa. Yes, it's definitely another Natamare parasite. I can reach it! Is this another flashback? God, I hope it's not. I really hope. Another vision of home. Just like it was before. Well, mostly. Doesn't feel that lonely. Well, we are back at home. And the chess is playing itself. Okay. So, I think when I finish this flashback, I think I will quit the stream then. So, yeah, that will be the last thing that I do today. I really have no idea what to do. Oh, hello. I really don't like this. I've never had a dream like this before. It's just a dream. Just a dream. Why is the furniture doing that? They're levitating, we're in the space. And they're levitating, and we're in the space. Ben valheet. Valehtelevat beet. Pevelin, pevelin, pevelin. I miss home, even all this junk. There's still junk here. What's under this sheet? The piano! I forgot we even had this. It's been so long since Mama taught me. What was that one tune? How did it go? We played it together all the time. I can't remember. Huh? What's happening now? Uh-oh. Don't! Oh yeah, this game is just pulling pranks on me. Come on, Toby, remember. Nyt pitää valita vai? Jahas, kolme ovea, kolme juttua. Hoidettavana. The porch! The whole house is floating! Täällä Toove on vaan isänsä kanssa. Juustoa? I'm sure you'd rather have pickled herrings, Papa. Coffee? Isn't this what Mama would drink? It's still hot. Okay. Papa ratio. Softia jatsia. Soft jazz. Papa on suosikki. I wish you were really here, even sleeping. I'll find you soon, Papa. Both of us. I think this used to have some Mamma's must tea herbs. Mamman teelehtiset. Puideselaimen kiinni, siitä ei nyt ole. Sitä ei nyt tarvita, sitä on hetkeen tarvittukaan. Okei. Okay. What's this clock doing out here? Mitä toi on? Tuo. This spot feels empty somehow. Anna se harja sieltä, niin voidaan laittaa se siihen. Okei. Okay.
Pääsinkö lähteä täältä? Omituinen portaali. Okay, what's in here? Oh, there's her cat. I'm little. A tiny tomte, like she called me. Mama left food for the tomte, but it just brought a mouse. Okay. Silly cat can't drink. Okay. So what do we have here? We have the... That's where the other pans are. They'd bang about whenever Mama grabbed one. Äiti aina kolisteli keittiössä. Meitä muistaa nyt äitiestä tulee mieleen. Entäs Kiisu? Oh, songbird, Shelly! I forgot about you. You would sing beautifully. Oh, Stoker. She won't sing if you don't leave alone. Ei se laula, jos et sieltä sitä rauhaa. Täytyy saada se vapaus ja rauha laulaa. Let's see. Itse asiassa, ottaisiko se nämä? Miten niin kekseillä on parempaa käyttöä, kun voisi antaa lemmikille? Miten niin? En ymmärrä, minkä takia mun täytyy kanniskella kukkaruukkua mukana, mutta ehkä se selviää kohta. Ehkähän se selviää. Täytyy mennä sinne eteenpäin. Huh? A room? And I'm like a jötun. I could play with our room like a dollhouse. Wow. These wind chimes don't belong here. And there's little Lars. I forgot how little he was. I was a little too. Looks like he's air drumming. He never liked quiet games though. Joo, ei pitää olla kunnon pelit. Jos hän ottais ton. He knows what to do. Annettiin pojalle rumpusettiin, niin lähtee pärisee. Rupee pärisee rummut. Ootas, mikä tää oli? Thick dust sheet. Great for hiding things. Okei, se pitäis piilottaa jotain, mutta... kokeillaan ettiä. Aivan joo! Now I get it. Nyt mä ymmärrän. Now I get it. Kannattaa lukea niitä. Mitä ne esineet kertoo. Otetaan tää rätti tohon häkin päälle, niin hän ei sitten häiriinny. Niin Kiisu jättää hänet rauhaan. Mau. Silly kitty, can't believe I forgot you. Ah, Shelly's singing. So familiar. It's the same tune, the one Mama taught me. Wow. Otamme paperin. A song sheet. Se menee pianon päällä. Mutta sitä kahvista ja piparista en tiedä. Ne on almuja. Tai ne olkoot almuja. Menetkö siihen pianolle vai pitääkö? Joo, pitää laittaa tähän.
Oh, it's the start of that tune. I wish I could remember the rest. How did it go? Mama would be sad I forgot it. I will learn it again, hopefully. Hopefully, we'll learn it again. The bell chimes are going here. Ah, this is where the wind chimes go. And the radio. Lars might like this. This gives me a headache. Too boring. Okay. Here comes the wind. Oh, the wind chimes. It's pretty. Wait, it's that same tune! Huh? Kokeillaan sitä pianoa. Ehkä sitten kupposet kahvetta ja keksiä maistuisi. Come on, Tove, remember! Eikö auta? Kahvia pojalle niin piristyy. No niin. Loppuu nyt sit tuommoinen. Mut kyllä jonkun täytyy täällä kahveita keksit saada. I hope the cat doesn't try to drink this. Ja sitten... Tässä tänne keksit johonkin. Olisiko tää kuppi sitten? Tää kuppikin nyt on tässä tyhjillään, niin... Cheese and biscuits. Papa must have eaten all the berry. Mami. Nää on nyt ne almut, mut kun almut eivät kelpaa. Ei ole almuja. Taas kääntää kelloa, niin tulee joku muu hirmumyräkkä. Ota tyhjä kuppi. Katotaan sitten. Ratio. Ei se toimi.
Voiko tämä olla totta? Voiko tämä olla totta, että kaikki on mukaan tehty? Eiku hetki, täällä on nuotti täällä puistilla. Täytyykö mun nyt kerätä 3 vai onko tää tarpeeksi? Tämä 2 siittiä. Joskus loputkin tässä. Ah, the middle, eli vielä puuttuu 1 palanen. Mitäs täällä vilkases? Se on sit siellä kyökissä. Nopein paikka, mistä semmoista voi kattoa, on jostain jääkaapiseinältä. Tälleen äkkiseltään tulee mieleen. Noin näyttää epäilyttäviltä, noin, kun niihin ei voi koskettaa. Mikäs täällä on? Oispa nyt platformi, että olisi päässyt tuonne lavuaariin. No, onko ne kaikki kuistilla? En oikein usko. Isä on jemmannut kaikki nuotit. Tuttuun tapaansa. Tai en tiedä, onko isä taipuvainen tämmöisiin, mutta juoksuttamaan tyttöä, niin hän on. Siihen kyllä ryhtyy. Odotas. Ah! Missä on viimeinen nuotti, jonka sä oot pöllinyt? Aivan selvästi. On se tyhmää jättää tota... Jotain tää nyt on oltava. Kissa ei koske tohon kahviin. Niin mun on nyt keksittävä jotain, millä mä saan ton...
uskon tavan kissalle suoraan. Ei, kyllähän varmaan tykkäis. Voi kehveli. Joo, tämä rotan kolo. Se, kun toi kissa hyppää sieltä. No niin, tottahan toki. Olen unohtanut kokonaan tommosen pikku detailin tuolta. Even the little mouse is here. And she's still hungry. Oh, Stoker, no! Sorry, mouse. Never been caught yet. Hiiriotta ei saatu hengiltä. Look at this mess. Too little to put it back, but a pan might be useful. Okay. Taas nyt, mitä voin tehdä? Olen saanut pannun. The pan. Mutta. Pojalle uusi rumpusetti, koska... Mm-hmm. Not than anything noisy is Lars's favorite. He's got a beat going! Hei, pojalla on biitti. Ota tää. It sounds pretty bad. But there's something about it. It reminds me of that tune. What's this now? Viimeinen tottakai. Olis pitänyt arvoita, että pojalle piti rumpusetti koko ajan rakentaa. Eihän se tommosella kukkaruulla pääse alkuun, se tarvitsee pannu ja kupi. Sitten poika näyttää, miten tehdään komppi. Sitten viimeinen virsikirjan lisälehtinen. I think that's the whole thing. I haven't played this since... Ancient times. Oh, I'd forgotten. How could I forget? It reminds me so much of her. Oh, mamma. Piano katos. No! Piano is pulling tricks on us. Jaahas. Is that me? I was little like Lars. Minä olen yhtä pieni kuin Lars. Kyllä me nyt tiedämme. Mario. Mamma! This was when she taught me the tune. Mamma? Mamma. It's Tove. I remember our tune, mamma. Mamma, won't you look at me? En mä katso nyt tätä pikku Marioa. No! Älä mee! Mamma! Don't go. Ei taas. Nyt tämä flashbackkely saa loppua. Tyttöä koetetaan. Piano takaisin sieltä heti. Kyllä, me tarvitaan meidän musat. Mut nyt Nalle on päässyt kivuista. That was even worse than the last one. Minun syöritautini loppu. You have conquered this more than once. Yes, it was the same with the wolf, your sister. It
takes me to memories of my family, Mamma. It finds pain and chaos in your heart. To face it twice and free yourself. I may never have freed myself alone. It seems you have strength I do not, the Tove the Mighty. Can I ask, what did it show you? Like you. Family, pain and loss, tragedy. A decision we made. Perhaps it was one we made in haste. Decision. Was it something to do with the missing guardian? She's not missing. She's banished. We sealed the portal so she may never return. No matter the consequences. Your sister thinks she's strong enough to open the portal. So she sent that monster to take Lars. I think it took other children too, years ago. Then we were right. It was an abomination. It... that monster? What it is? It is a... child. What? Not human. Not giant. Not meant to be. Rurka coveted a human. And a human life. Neither meant for her. She abandoned her duties. She bore a child in human guise. Wait, so she is its mother? It could not stay in human form. It revealed her true nature. She begged us to make it human before the man saw it. It was not human. It could not be made so by your magic. Do you think that's why she want Lars? Use him to make her child appear human. That would be dark magic. It would not work on any child. Perhaps a child touched by magic. One who was forest-born. Forest-born? That's why he could see things. The trolls or the creatures. I never believed him. Please help him, me bring him back. You have my wolf sister's word she will help? Yes, she swore it. Then you have my word also. Thank you. Find the stag. We two are not enough. Nahas. Seuraavassa striimissä lähdetään sitten etsimään peuraa. Eli lähdetään peuramekselle. Me saatiin tämä nattamareparasiitti. Ja nyt se voidaan sitten siirtää eteenpäin. Olipas taas rupeama. Olipa pitkä flashback. Kyllä, nämä oli aika pitkiä flashbackkejä. Väläyksiä selkäämme. Mutta joo. Olen aliarvioinut rökin pituuden. Pahasti. Jos mä ymmärrän walkthroughia, niin me ollaan ylitetty kivasti yli puoliväli kyllä, että meidän pitää peura löytää ja sitten me päästään endgameen. I can't believe any of that really just happened. I must be doing something right though. I'm coming for you, Lars. Meillä on vielä pitkä matka nähdäksemme tämän pelin finaali. Eikä me olla käyty edes täällä vielä vilkuilemassa, että mitä täällä tapahtuu. Että mitä täällä on löydettävää. Kato, reitti auki. A secret passage. Wow. Salainen reitti meille aukesi. Kiva, että me päästiin tänne kirkolle nyt. Ensi kerran sitten etsitään stag. Stagrinos. No juu, ette tuota sen huomaa. Kyllä sen huomaa. Se oli aika pitkä. Mä katsoin, että tämä walkthrough on ilman mitään duppauksia tai mitään, se vaan rämppäs vaan eteenpäin. Ne meni 5-6 tuntiin, mutta Arskan tahdilla se on niinku tuplasti enemmän. Tuplasti enemmän. Mutta röki jatkuu sunnuntaina.
sunnuntai-illalla tarkoitus kello 6 jatkaa rökiä eteenpäin. Voi olla, että saatan aloittaa striimin kulkaa Genshinillä. Että pelaan sitä, kun mä en ole striimissä sitä pitkään aikaan pelannut, niin minä voisin tehdä semmoisen alkukevennyksen, että vedetään vähän Genshinia ja sitten vedetään semmoinen pitkä vodi rökiä sitten, niin saadaan 6. YouTube-vodi rökistä semmoisena vähän ekstra pitkänä. Niin otetaan sitten tulevaisuuden striimussa sitten kiinni. The sickness has spread so far. How is that possible? It must be traveling through the roots. Sairaus on mennyt niin pitkälle, meidän pitää löytää se alkuperä ja toivottavasti päästään sen jäljelle sitten seuraavassa streamissa. Thank you for the stream. Thank you, Kuro, for watching. And everyone else, thank you for watching. I will continue on Saturday. Jatkan lauantaina striimaamista. Silloin on olisi virallinen merkkipäivä, jolloin täyttäisin yhden V:n V-tuuperoinnissa, mutta se päivä on ihan tavallinen striimipäivä. Ja silloin jatketaan Super Metroidia. Mä olen tässä striimien välissä käynyt vähän lämpäämässä oikealla SNESillä vähän sitä peliä ja käynyt opettelemassa vähän tekkiä ja etsimään kaikkea hauskaa. Reenautuus, kiitos striimistä ja kiitos lurkkauksesta oikein paljon. Lauantaina Metroidia kello, mikä se oli? Mihin kelloaika me nyt vedetäänkään Metroidia? Olisiko ollut 7? Kyllä, 7 lauantaina Metroidi jatkuu ja katsotaan kuinka pitkälle mä pääsen. Sunnuntaina sitten vähän Genshinia ja vähän rökiä lisää. Etsitään se peura. Koitetaan sunnuntaina etsiä peura ja sitten endgameen sitten joku viikonloppu tuolta helmikuun puolelta. Mä toivotan teille oikein mukavat illan jatkot ja oikein mukava perjantaita ja nähdään sitten lauantaina seuraavan streamin märkeissä. Itse asiassa mä voisin heittää nopea raidin. Itse asiassa niin kuin kaikki katoaa paikalta, mennään äkkiä raidaamaan Inari. Siellä pelataan Lies of P:tä. Ponssuli pelasi Lies of P:tä, niin mennään katsomaan lisää Lies of P:tä. B:n valheita. Inari on suomalainen VTuber, käyttää striimikielenä englantia, joten sen mukaan sitten mennään. Mennään katsomaan, mitä Mr. PP is a liar, sus. I think Mr. PP is a liar, sus. On otsikko, joten mennään selvittämään asiaa. Laitetaan lumet Inarin pihalle. Joten nähdään lauantaina seuraavassa striimissä. Ja ne, jotka lähtee Frostbiteen, niin mukavaa konia. Nauttikaa konista ja pitäkää hauskaa. Ja jos kerkeätte illan pikkutunneilla lurkkailemaan Metroidissa, niin tervetuloa. Tervetuloa. Mennään ollaan raidaamaan Inaria. Minä lähden nukkumaan. Jotenka hyvää yötä ja nähdään lauantaina. Se on minun puolestani. Moro. Jes.